Suomen kielessä veneen istuinta sanotaan ainakin teljoksi ja tuhdoksi. Molemmat olisi niin kuin alkugermaanista perimää. Tuhto tarkoittaisi ilmeisesti ihan niin kuin veneen istuinta. Teljo taas tarkoittaisi alustaa, tasoa. Yleensä alustalle ja tasolle laitetaan jotain tavaraa, asiaa ja tällaista esinettä, että siinä niin kuin vaikka säilytettäisiin sitä. Niin. Tuhtoa, pervompi sana, ilmaisu on teljo.